Eilen maassamme juhlittiin äitien päivää. Juhlaa on vietetty Venäjällä vuodesta 1998 lähtien, marraskuun viimeisenä sunnuntaina. Äidinpäivän merkeissä Veskelyksen etnokulttuurikeskuksessa avattiin valokuvanäyttely. Se on saanut nimekseen Muoman kafe, eli äidin kahvila. Osoittelu kuuluu piel sadoa fotokuvaa. Niillä olisi olla Veskelyksen tälähikylien eläjät. Erehät fotokuvat olla luettu mennyt vuosisuan vuosina 40-50. Kai fotokuvat etnokulttuurikeskuksessa tuodeh itse rahvas. Enimmät niissä olla Juri Lebedevan kodi arhiivas pei. Mies monien vuosien alohon käynyt kylän prozniakoih de pidoloih. Siegi ottei äijän fotokuvaa. Enne osoitettavaksi panemisto vahnat fotokuvat pidi restavriiruja, siirtää digitaalimuodoh. Näitä mitusta on hyviä kuvia tässä kaiken muusta. A mitusta on nuoret. Tämä on konsoli, kaikki konsoli zverofermo. Siitä kaiken muusta on se, chomua. Konsoli tytöt. Nykyään ollaan jo vaba, että siitä on tyviä tyttöiset, nuoret. Kaikki silmiä nostaa. Osoittelu oli luettu Juri Muoman päiväksi. Nämis fotokuvis nykyiset veskelčät voivat nähdä omiin muomaloi ja buoboloi. Etnokulttuurikeskuksen ruodeja tahtoi luodia muisen osoittelun, kus rahvas voida spaista keskenäh, mustoitua entistö elosto juvačuoju. Sen degi osoitteluhniškoi oli vallittu nimi Muoman kafe. Osoittelun luendah yhtytih veskelyksen alkuskolan opastujatgi. Hio luetih piirustukset, kudemis osoitettih mittumanuhio nähtäh Muoman kafeedu. Himoittaa teidu kaikki tal prožnikal sanu, tervyyttu kaikki karjalaisil. Hyvää lykkyy ja hyvää mildu. Tuga katsomaa meidän kuvi. Osutelu jatkau omaa ruodua vähimmiksi tämän vuoden loppussah. Ольга Кузьмина, Егор Погребовский, Елена Мельникова, Вестит Карьяла, Вешкелюс, Сойярвен Пири.